Ulkona on lunta. Mutta siellä on kylmä. Ollaanko valmiita pukemaan? Joo! Yeah! Hienet varpaat palelee. Hui, hui, hui. Missä lämpöiset villasukat? Täällä ne on. Vedetään ne jalkaan, hampsis vaan. Toinenkin jalka, hampsis vaan. Kerros kerroksen päälle. Hip, hop, hei. Pukeminen on hauskaa, eikö totta? Joo vai ei? Kohta ollaan lämpimiä, päästä varpaisiin. Valmiina suureen seikkailuun. Sitten tarvitaan toppahousut, paksut ja pehmeät. Toinen jalka lahkeeseen, hop, sanoo se. Toinen jalka perässä, hop, sanoo se. Videtään ne ylös asti. Kerros kerroksen päälle, hip, hop, hei. Pukeminen on hauskaa, eikö totta? Joo vai ei? Kohta ollaan lämpimiä, päästä varpaisiin. Valmiina suureen seikkailuun. Missä on iso takki?